siin on Alfi Aur. Ja siia ta tulee bass. Ama portti noille pojille. Ihan mistä vaan, niin ne voi tulla siihen leikkimään. Pakko avasi jo. Joo. Terve pasko. Ui, onko siellä pieni? Ei tarvitse pallottaa, antaa olla auki. Nyt kato, niin ne voi sitten tulla. Oho, oli vähän liukasta. Alfio. Ne pidäs syödä kuten siellä. Tulee muuten pipis. Onks Pasko nähnyt jo treenannut tota, eikö siellä pyrstöllä? Mikä se oli toi? Metson pyrstö jo.